Niin, terve vaan kaikille. Tämän kertaisessa jaksossa lähdetäänkin kalahommiin. Lähdetään Hossaan Kirjolohi Pilikille. Vaikka ikäni on tässä Hossassa ja Hossan alueella pyörinyt, niin Kirjolohi Pilikin tää ei oo tullut vielä kertaakaan harrastettua siinä. Että kyllä mä muutaman kerran oon käynyt onkea nakkaavassa siinä lammilla, vaan pilikkiä ei ole tullut vielä kokeiltua, niin pahalainen kuin heiluttu. No nyt on parempi. Pilikkiä ei ole tullut vielä siinä kokeiltua niissä merkeissä. Elikkä päivän agenda on, että käydään loparilta luvat hakemassa ja lähdetään joko Keihäslammille tai Huossuuslammille vähän tai molemmille sama lupa-alue, niin nypyttämään ne. Jos saadaan kirjolohta, niin tehdään siitä vähän ruokkaa sitten illan päälle tai päivän mittaan, ja jos ei, niin käytetään varasuunnitelma sitten. Tämmönen justiinsa pakkasen, tai on plussan puolella on kyllä, että vesierapaikoita on joka paikassa, niin ei tonne maastoon ihan hirveästi haluta lähteä, niin tässä ei ole hirvittäin semmonen houkutteleva. Nyt niin lähdetään sitten jäälle istua törröttämään. Sanoin, niin minkäännäköistä aiempaa kokemusta ei ole tästä hommasta, niin tässä lähdetään ihan niin kuin umpimetästä touhuamaan, mutta siitä nyt voi niin hirveän erilaista olla. Kyllä ajattelin, että kokeillaan kiinnittää vähän sitä kalaa huomiota näillä valopilkeillä, jos tässä kyllä olisi tenkua sen verran. Eikä täällä toimitaan viehelukko tässä. Ei vetti.
ei, semmonen ja peukalo sai. Semmonen viritelmä. Mikä pilikki morja. Palo pilikki niin. Kuinka hirveästi tässä on vettä? No nytpä tässä sitten paljon muuta kuin ootellaan vaan. Herra Jumala, siinä oli ahven kiinni. Vesi on täällä lammilla niin kirkasta, niin näkyy tuo pilikki vielä kuitenkin niin vaan. Ihan ei pohjaan näe. Mä vielä tarkastan, että on mikki päällä, niin kirjalohi siimannokassa. Ihan poka pallo. Olisiko 10 minuuttia kerennyt tässä onkia, niin tärskähti. Ei mikään hirveä iso, mutta kirjolohi kuitenkin. Kirjolohi kuitenkin. Tässähän tuntuu, että ihan sakeen noussut. Tule, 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 tule. No niin, ja kirjolohen pilikinä nopea oppi numero 1 on, että kalaa kun on kiinni, niin elä löysää onkin vappaa käestä. Kirjolohi kiinni ja rupesin mukaan väsyttelemään ne. Töhelsi ja mukaan annoin siimaa ja laskin vaan käestä, että sä pitoo siimaa sievästi tuota juottaa käsillä, niin mitä sitä paskaa kerran potkasi ja löysäsi se siima käjestä ja veti koko ongen tuonne jää alle, niin näähän sitä olla. No onneksi oli toinen järää onkin matkassa ja toinen valopilikki, niin homma jatkuu. Pitää vaihtaa avantoa kohta, kun mä teen tuohon toisen. Jos sattuisi huono tuuri, että se tuosta ohi uusi sen siiman kanssa, niin sehän saattaisi se onkin vapaa tarttuakin tuohon siimaan. Joo. Tervetuloa vaan Eetu Völjy. Thank you.
Se nyt pikkuhiljaa on liikuskeltu ympäri tätä lampea ja tätä päätyä, missä tuo tärppi oli, niin tätä nyt on vähän enemmän kokkeiltu. Ihan hirveitä siirtymiä tässä nyt ei kannata tehdä, kun se kuitenkin kirjolohi liikkuu aika aktiivisesti, niin mitä nyt nopeasti aamulla luin ennen kuin lähdin tänne, että se tosiaan pitäisi antaa sen kirjolohen ehtiä se onkia, eikä onkiella sitä kirjolohta. Eihän se nyt kehtaa ihan paikallaan olla ja sen verran pitää tässä aina härppiä. Onneksi oli tämä toinen vapaa matka, sitä järjempi vapaa, että tässä olisi mennyt ihan höpöksi tämä homma muuten. Puolenkymmentä ahventa on saanut ja olen laskenut ne pois, kun ei mitään hirveä isoja olleet. Tässä olisi vielä vähän aikaa pilkkisi ja lähtisi sitten tuohon tulipaikalle ja rupesi sitä ruokaa tekemään, niin nälkä alkaa olemaan ja syönnin jälkeen vielä pikkusen aikaa pilikkisi. Se kuitenkaan päivän näkökulmasta ole kuin kolmeen saakka, niin pitää koettaa ihan aikanaan tässä aikanaan touhuilla. Lyyti oli mulla autossa auttamassa vähän aikaa, vaan sen toin nyt tuohon hölmyämään rantaa. Remmissä on kiinni, kun hän saa tässä kansallispuiston alueella olla irti, niin niin. Siellä hän touhuilko. Kukkeleitähän tuo kahtelee ja kalanperkeitä kaivelee. Joo, eihän sitä enää tullut kankalaa, niin lähti sitten tähän ruoanlaitto hommi. Eli tultiin tähän Huosiuslammen puolelle. Tuossa Keihäslammen nuotiopaikalla niin etelä tuuli tänä päivänä, niin se ottaa justiinsa siihen tulipaikalle. Niin tässä ollaan tämä varjossa, kun rinteen varjossa. Eli aikomuksena olisi se varasuunnitelma paistaa. Eli tässä ostin, kun oli lovissa tarjouksessa kaupassa, niin kokonainen nieriä kasvatettu. Ostin semmosen ja sen sitten pistin tämmöiseksi, kohta näkyy paremmin palasia, niin paistellaan niitä tuossa valuratapannulla ja siihen sitten keitetään potut kaveriksi ja katsotaan, jos siihen jaksaisi, mulla on sipuli ja kermapurkki, niin tärättäisi vähän kastikkeen siihen pottuihin kylykkeen sitten, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Mukava oli pitkästä aikaa lähteä, kyllä taas käymään maastossa, vaikka ei ole kuin tämmönen päiväreissu, niin mukavahan se on täällä käydä ja rauhallista on tähän aikaan vuodesta täällä puistossa, niin oikein mukava oli istuskella tuossa jäällä ja ihan vaan pliikkiä töröttää siinä. Tällä on nyt vähän kiiretä taas olluna niiden omien hommien kanssa ja muiden hommien kanssa. Ja mukava välillä ottaa tämmönen pikkuinen irtiotto ja lähteä käymään vähän ulukkoilemassa ja retkuilemassa. Mulla olisi uudet kamppuet, Carinthia Mic 4 ja Carinthia High 3. Näistä tullaan jossain vaiheessa videota varmaan kanssa. Kunhan näistä pikkusen, tai semmoisen ensikosketusvideohan näistä voi sitten tehdä. Mutta arvostellaan myöhemmin näitä sitten. Mutta tällä on koekäytössä. Mutta eipä siinä odotella, että tämä ruoka tässä valmistuu. Tarvitaan odotella, että tuo vesi kiehuu, niin pistetään potuut ja pistetään kalat pannulle ja siitä se lähtee.
No niin, siinä se olisi ruoka kypsytetty ja elikkä se lippusi vielä tonni erään kuitenkin tuohon pannuun, niin helpompi syyä. Elikkä nieriä, sipulia ja kermaa. Tilli nyt unehtu laittaa, vaan saapi ollakin. Hyvä tämä on näinkin. Kyllähän tämä on tämmönen päivän kohokohta aina, kun saapi nuo tuolla tehtyä ruokkaa. On päivä ollut tosiaan ulkona ensin, niin kyllä se vaan hyvältä maistuu. Ja näläkähän on tietenkin kaikista parasta maustavaa. Hyvä, että tässä oli nämä lähtöpaikat. Tämä oli tämmönen lyhkänen jaarittelu ja pikkusen onkinta ja ruoanlaitto videolla. Tämä rupeaa tätä syömään, niin palataanpa sitten seuraavalla kerralla ihan toisessa merkkeissä. Ja kiitoksia kun olette välissä ja seuraavaan kertaan. Heippa!